Oikeesti, vihaan itteeni, vitsi, oikees. Mitä tää oikeesti voi olla? Todellista. Mä en oikeesti jaksaa. Moikka taas kaikille. Tosi hienoa. Eikö olekin? Kyllä. Miten aina tää mun videojuttu voi mennä näin pieleen? Et mä niinku kuvaan ihan normaalisti tälleen, joo. Kyllä. Sitten. Niin. Mä kuvasin normaalisti niinku, just oli niinku mennyt 5 minuuttia täyteen ja mä olin niinku lopettamassa. Mä tein silleen niinku tälleen ja laitoin pois tän silleen niinku. Ja sit se poistuukin. Silleen niinku, kun täällä menee semmoset jutut. Täällä. Niin sitten poistuu. Siis oikeesti mitä tää on? Kertokaa mulle. No, mä kerron nyt teille. Eli jossain ehkä jossain reilu 9:30 mä heräsin ja sitten 11 aikaan me mentiin uimaan. Mä sen uimisen tai me oltiin niinku jossain. Niin mä olin jossain 1 aikaa kotona. Me oltiin 2 tuntia reilu. Ja sit mä käytiin siinä kahvilassa. Mä sain semmoisen ison donitsin ja sit pillimehun. Niin mä otin päärynäpillimehun. Ja sit me tultiin kotiin, äiti lähti jonnekin, tai lähti mun tatille käymään ja mä jäin kotiin ja sit mä oon ollut vaan puhelimella. Ja sillä. Ja tästä päivästä tulee ehkä toinenkin osa, en tiedä tuleeko enää, mutta ihan sama. Ja joo. Eli sori oikeesti on mä niin jotenkin vihaan itseäni tällä hetkellä, mutta joo. Mä lähden nyt syömään. Vähän jotain syötävää. Mä voisin ottaa granattia tai jotain. En mä jaksa sittenkään syödä. Mitä mieltä sit joskus tai joku päivä, niin jos niin painakaa peukku ylös sitten jossain vaiheessa, jos tai kommentoikaa, jos täällä olisi sitten multa room tourin ja silleen room tourin, no kuitenkin ja sillään. Mitä mä oikeesti teen? Tää on nyt kaikki kivat oli just tälleen aamulla. Niin kommentkaa, jos te haluatte jotain niinku room tourin. Mä odotin mun päivänesun näyttää, että tämmönen paita. Tässä lukee jotain ihmeen. Mä en tiedä mistä tekosta. Tässä lukee kaikilla kaunilla Rika. Jotain tommosta ja sitten sulla jotain ihmeellistä ja mä en muista, että onko tää jostain H&M:stä vai Lindexiltä. Housut H&M:stä, tässä on tämmöstä ihanaa kuviota. Sitten tämmöset ihanat sukat. Ja hajuvedenä toimii tämmönen tosi ihana tällainen. Niillä alkaa juoksut. Kyllä. Sinulla alkaa juoksut. Mun tekee Marian enkeli. Otan 2 Marian